Kanslian tuolla. No sen sari vähän vertyy, ettei heti sitä patista ihan hirveäseen vaan. No siis Sannan piti tulla, mutta en tiedä. Aki on istunut tuolla katsomassa, vaikka kuinka on, mistä et ole niitä sille vienyt? Mä en tiedä. Hyvä. Jos en väärin näe, niin se on Marika. Ja joku siellä se vieri istuu. Aseta vähän enemmän. Varmaan Marika. Aseta vähän enemmän, se että tuntuu, että jää kauhean sikkeet. Sitten pohjalla. Parempi. Okei, rupee vaan sit Sari vähän tekee ympyröitä ja taivuttelua. Rupee vaan tekee vähän ympyröitä ja taivuttelua. Milloin Seija menee? Tässä on kaksi rataa välissä. Okei. Okay. Joo, niin mä suunnittelin, että mä teen ne koulutehtävät nyt kaikki kirjalliset pois ja sit mä rupeen kattoo jotain. Mä oon vähän miettinyt, että minkälaista, mutta Veeralla olisi hirveä hinku, kun se haluaisi vähän jotain harjoitella kisaamaan. Ja sitten, että jos löytäisi joku semmoisen, millä se voisi käydä jotain pieniä.